Knock it, boots brewing on Mowgli. When I pop out like lightning, polished, briefcase, no wallet. Just blew a bag like Scotsman, kill that. In the AM going real fast. UK honey at the drill that ponds me. Bailed out, no conflict. Might have said I love her, but I never made a promise. She wants seed, told her nothing in a blossom. Badging me for info at the ship, but it was. Nyt aletaan niin oikein joukolla valmistaa tämmöstä lihapataa, punaviininen lihapata. Siinä on vähän pekonia, naudan paistia ja voitarasvaa, porkkanoita, suolakurkkuu, ehkä kapriksia tulee sinne ja hillosipuleita ja punaviiniä ja kaikkea hyvää. Katsotaan tämmönen. Jos nyt Nanne heittää sinne sitä voita, mä loraata vaikka perään vähän öljyä, niin tehdään tonne pieni voiöljy seos sinne. Idea olisi laittaa, että tää niinku hautuu, mutta nyt kun se alkaa olla jo sen verran lämpöinen, niin laitetaan pikkuhiljaa näitä tänne ruskistumaan. Katsotaan tuossa pinnalta ensin. Että sinne nyt ekana menee. Meillä ei ole ihan suorasta, että joutuu vähän jo kikkaa. Vielä mahtuu vähän, ei enempää oikeasti. Otetaan niihin vähän väriä pintaa ja sen jälkeen homarok jakku vai eller huurtum. Kuulostaa suunnitelma. Siis onko tuossa ideana se, että grillataan tällaista niin kuin ruskistetaan kansi auki? No joo, tässä haetaan niin kuin, nyt aika kovaa lämpöä, niin että tämä saa paljon ilmaa, tämä hiillos. Sitten kun pääsääntöisestihän näillä tämän tyyppisillä grilleillä, niin grillataan kansi kiinni, koska sitten pystyt hallitsemaan sitä lämpötilaa näillä antamalla ilmaa ja poistoilmaa ja näin, niin sä pystyt säätämään sen hyvin tarkasti sitten niin kuin uunimaisesti. Niin ensin vähän ruskistellaan näitä, sitten annetaan niille jossain kohtaa vähän miedompi lämpö, millä ne saa touhuta. Mut pannaan hetkeksi kiinni ja katsotaan. Jeppulis. Sitten laitetaan sinne porkkanaa, suolakurkkuu ja valkosipulikynsiä. Noin. Ja kohta laitetaan vähän pari laakerilehteä ja pikkasen vodaa. Oho, meidän lähtee laakerilehti heti lentoon. Ja sitten tolleen perusmauste pippuri. Suolapippuri laitetaan tietenkin sitten jossain kohti. Kyllä se on verran. Lopulta laitetaan viiniä sitten. Ja sitten meillä tulee tomaattimurska sinne kans kohta puoleen. Niin siitä se lähtee. Mitäs siinä sitten tapahtuu? Nyt se saa vähän porista tuossa alla ja laitetaan sitä tomaattimurskaa sinne ja viiniä. Ja sen jälkeen? Sitten aletaan kattelee. Laitetaan sitten hillosipulit vähän myöhemmin sinne ja vähän maustetaan lisää. Ja sitten katsellaan mitä sitten. Kauan se porisee? Nyt se saa tuossa aina kuin totaaliaika. Niin. Kyllä se nyt tuossa muutaman tunnin saa hautua. Vähän fiiliksen mukaan. Hyvä teukku. No mitä sä nyt touhut? Laitetaan tänne tomaatti. Tää on paseerattu tomaatti. Näyttää olevan paseerattu jo. Ja nyt me käytiin tässä tämmönen kameroiden ollessa kiinni, niin pieni palaveri, että tänne on tullut sitten vielä myös ripaus oluttakin. Että tässä tulee aika semmonen, no tää on vähän erilainen reissu, niin tää on semmonen erilainen pata. Mä luulen, että sä rupeat kertoa, että tänne tulee ruokavieraita. No ei tää nyt ruokavieraita, no ei tiedä, vaikka alkaa tästä hyvät tuoksut leviämään, niin meillä on jono tossa saada myydä pataa täällä, mutta se ei nyt ollut ehkä se perimmäinen tarkoitus tässä. Katsotaan vähän ennen kuin otan hörpyn.
Ölyttä. Sinne laitetaan loraus koronaa. Noin. Ai että. Tällainen. Oluthan taitaa olla tämmöisissä slaavilaisissa padoissa aika käytettykin, että niin tota, näin poispäin. Vai kuin se on? Kuotaan tätä backupia vähän, mitä täällä rannalla tapahtuu. Ihmiset siellä ui. 360 kamera setupit kuntoon ja sitten me lähdetään tonne. Tuonne ylös. Katsotaan kuin käy. Täällä Nanne Venttaa jo eilisestä asti odottanut, että pääsee tuonne rinteeseen. Ja vieläkään ei ole päässyt. Tää on, kun lähtee tällaisten hitureiden kanssa reissuun, niin se on aina tätä. Oi voi. Mä ymmärtää, miksi aina moottoriturvat alkaa 15 minuutin viiveellä. 15 on aika vähän. Sekin on aika vähän. Ei mitään, tässä vaan sä videolla. No niin, nyt me mennään. Lähetään tsekki. Katsoppa siitä puhelimesta, mitä sä nyt näyttää, että sä menee niin tähän taloon. Täällä on aikamoisia tämmösiä Vesi on vienyt nää kanjonit tai tästä pohjasta tällaiset urat. Rallu menee tuolla ylhäällä ja juoksu jalkaa. Ilmeisesti haluu perille silleen Fast and Furious meiningillä. Tossakin menee joku polku tonne noin. Mihin toi menee? Aika monen paikka tää Louhoksen vuori. Kyllä mä tänne ylös tulin, mutta en mä tiedä miten mä täältä alas pääs. No, ei mitään, pitkä hali vaan ja. Joo. Pitkä hali vaan. Yeah, yeah. Tohan tää kokemus tääkin. Niin kato, tuolla menee tollanen. No voihan se olla, että se on vaan näköalapaikka. No, mä luulen, että sehän oli muistaakseni aika jyrkkä tuo. Käydään kattomassa. Ala. Tuolle kamera. Tää on ollut se pahin kohta täällä toisella puolella. Niinhän se onkin. Niin, toi. Jyrki. Niin nyt jos me ollaan niin kun... Jos tästä pääsis niin kun sinne sniikkaa vai? Ei, kun mä meinaan, että jos tää on näinkin paljon loivempi kuin toi. Kieltämättä vähän helpommin tästä meni alas, kun tuot toiset puolet olisi mennyt. Joo. No. Katoin Street Viewsta, niin se on 4 kilsaa kiertää. Ai se haittaa. Ai nyt.
No ei. Mä lähden kiipeästi ylös. Ai 400kin olisi mennyt toista kautta vai? Katsotaan, kumpi on nopea. Sen jyrkkä toinen puoli. Alasmeno voi olla eksoottista. Täytyy istumalla mennä alas. Tai olisi täytynyt. Niin, tämmönen pataruokahan on loistava ruoka muutenkin tämmöiseen niin kuin rentoon oleiluun. Tuossa kerettiin, niin kuin vaatteessa näkyy, että on vaatteet vähän vaihtunut. Käytiin vähän spurttailemaan tuonne ton kalkkikaivoksen kukkuloille tuonne ylös. Oli ihan makea toi jyrkäinen kiivetä ja käytiin sitten pikkasen hölkkälenkkiä, eli väliin vähän kuntoiluun. Niin nyt on pata täällä hautunut siihen malliin, että nyt vähän lisätään nesteitä sinne ja se neste on tällä kertaa nyt sitten punaviini. Laitetaan punaviiniä ja sitten vähän yrttiä, tuoretta rosmarinioksaa ja timjamia. Ja heitäksä ne vaikka sinne alle ja lyödään tästä punkkua päälle. Ja nythän mentiin vähän sillä riskillä, että mä yleensähän tällä kun laitetaan viiniä ja ruokaa, niin kannattaisi lasia eka maistaa, että onko se kondiksessa. Et nyt jos taas korkkivikainen viini, niin meillä olisi pata ollut sitten morjens. Mutta mä luotin tällä erää, että kyllä tämä on kunnossa. Tosta. Sinne meni tuommoinen puoli pulloa punkku. Mä luulen, että se riittää. Ei muuta kuin lyödään kansi kiinni ja toinen kansi kiinni ja tästä se menee eteenpäin. Suolako me laitetaan nyt? Voidaan laittaa milloin vaan. Laitetaan nyt. No vielä suola. Toki. Odota, onko se kuuma? Ei se ehtinyt niin vielä kuumata niin paljon. Heitetään kevyesti nyt. Alkuun vähän varovasti, koska tämä on karkea merisuola, niin se sitten onks toi varovasti? On toi jo just sillä lailla sopivasti. Ja nythän ne sulaa sinne ja sitten me lopussa sitten maistetaan vielä. Ja musta pippuri olisi tietty yksi, minkä voisi heittää jossain kohti. Mutta toisaalta sen ei tarvii sen enempää olla. Mennään. Näillä. Reissu viimeinen ilta, illallinen tässä. Pataa ollaan tehty ja nyt meillä on Johninin Valpolicella Ripasso Superiore 2019. Kyllä pitäisi tämmöisen tomaattisen punaviini padan kanssa, no toki oluttakin siellä paras on, eli punaviini olut pata. Varmaan aika herkullinen, ainakin ollaan rakkaudella sitä tehty tossa ja heitetään tää karahvin kautta vielä tää ripasso ja sit maistellaan minkälaista tää meidän herkku on. Keitettiin perunat tohon ja sit meillä on vähän smetanaa ja siinä se oikeastaan niinku on se juttu. Ja sit katsotaan löytyykö sieltä. Onko sakkaa vai eikö? Ei ainakaan tänne näy. Ei, kyllä tää näyttää aika kirkkaalta. Kirkkaalta kaverilta, että hei sakkaa. Se meni siinä. Tän olisi voinut tietty laittaa karahviin vähän pikkasen aikaisemmin, mutta meillä oli tossa siis kaikkea tämmönen muuta hässäkkää, niin katsotaan miten meidän käy. Tää on yllättävän kevyen värinen, että siis niinku laitti, että ei ole yhtään semmoinen niinku, no mielenkiintoista. Kaikki odottaa jännityksellä. Onpa kevyt. No. Se ripassoksi ja vielä superioreksi. Todella kevyt. Mutta mä uskon, että tää toimii siis hämmästyttävän hyvin tuon meidän parankaan. Eli jopa paremmin kuin semmoinen oikein semmoinen roteva ripasso. Kohta se nähdään. Okei, nyt meillä on tää. Onko se ensimmäistä? Mä oon maisteltu. Mitä mieltä? Ihanan pehmeä liha. Ihanan pehmeä liha, Sanna. Kyllä. Mites makupaletti? Suola on tarpeeksi. Elikkä okay. Hyvä ei, suola. Joo, ei kaipaa kyllä mun makkuu edes mitään lisäystä. Mm. Ei pippuria, ei mitään. Okei, okay, aika vahva. Mm-hmm. Rosmarin. Mm-hmm. Mm-hmm. Joo. On pehmeä liha kyllä. Ihana, aivan ihana.
Me ollaan aika pitkälle onnistuttu, niin ei muuta kuin skoolia ääntä kohti. Tässä metana sopii muuten tähän tosi hyvin. Heippa rallaa rummu. Nyt oltiin itse asiassa Niitväljän alueelle. Joo. Ja erikoinen kiva paikka oli rummu. Kaksi syötä, kaksi henkeä ja matkailuauto, niin oli 40 yhteensä. Ensimmäinen vuorokausi oli 25, kun siinä oli se 5 € tämä sisäänpääsylippu. Toka yö oli sitten vaan se 15, mikä oli niinku automaksu. Joo. Ja vesivessat, siellä oli roskikset. Joo. Pikkunen baari, ranta. Kyllä. Ja sitten se no, itse paikka hilli, mikä, niin itse paikka tietenkin, mutta erikoinen paikka. Joo. Ja nyt mennään semmoinen kuin Keilan putoukset. Käydään katsoa, että jos siellä olisi jotain nähtävää ja kuvattavaa, niin ainakin mitä netistä katsottiin, niin näytti ihan makeen näköiseltä. Joo, ja se on 30 kilsaa rummusta Tallinnaa päin. Ja, joo. Eli vähän niin kuin matkan varrella. Jeppis. Tästä menee tällainen lievä, loiva rappustus tänne putoukselle ja tuonne päälle pääsee ilmeisesti vähän niin kuin kävelee. Katsotaan, ihan kivan näköinen. Kato, Nanne vetää siellä jo niinku kahlinkin. Aika makee. Se on ihan kunnon putous. Nyt ollaan tultu tänne Muukan satamaan ja meillä alkaa reissu olla loppu suoralla. Enää olisi enää tämä laivaylitys tuohon Vuosaareen ja sitten me ollaankin jo melkein kotona. Hei, nyt olisi tämmöinen loppuyhteenvedon aika. Minkälainen fiilis jäi matkasta? Siisti fiilis, tosi mahtavaa. Hyvä. Monipuolinen meidän näkökulmasta ainakin. Niin. Mehän lähdettiin tämmöisellä, niin kuin, miten Stumppi sä sanoit, niin mainosti, ei lähdetä ahmimaan. Niin, ei ollut varmaan tarkoitus, tai meillä ei ainakaan ollut halu ahmia, eli nähdään aivan kaikkea, mitä täällä on. Vaan ennemminkin, kun tämä nyt oli ensimmäinen kerta tällä puolella, niin meille niin vähän katsoa, mitä se on. Ja sitten aika paljon nauttii. Mm-hmm. Joo. Niin, että ei pidetä kiirettä, ja se mun mielestä toteutui täydellisesti ainakin. Joo, näkökulmasta. Eikä juostu niin kuin joka ikisen nähtävyyden perässä, että pyrittiin enemmänkin rentoutua ja tehdä niin kuin nauttia. Tehtiin paljon hyvää ruokaa, erilaisia ruokia ja oli rantalomaa siinä niin sanotusti, rantahommia tehtiin, vähän suppailtiin. Oltiin maaseudulla ja viinitilalla käytiin, siinä saatiin semmoinen pikku Italia niin sanotusti Latviassa ja oli hieno paikka sekin. Ainoa mikä perässä vähän niin kuin mentiin, niin oli siis aurinko. Ilmat. Niin, sortsikelit koko aika ja kyllä. Näin poispäin, että kyllä pari ollaan vähän saatu vissiin. Kyllä, se oli kyllä tosi kiva, että sattui kelit kohilleen. Niin. Ja rannalla sai olla, se oli siistiä. Kävin muuten uimassa, kuinka moni kävi uimassa. Rallu kävi pakonomaisesti, putosi suppilaudalta. Niin, kerran putosi suppilaudalta, joo, mutta kävin ihan sitten rouvan kanssa. Niin kävi. Kyllä, että ihan mä näin. Olen sitä mieltä, että joku täällä ei käynyt ihan uimassa. Ei, se vaaditaan se plus 27. Tai minä lähinnä. Niin. Mulla tulee pieni allergianäppylöitä. Joo, mutta hei, tämmöinen oli
tämänkertainen reissu ja toivon mukaan nautitte meidän reissusta ja kiva kun katsoitte tämän. Ja ei muut kuin tervetuloa sitten meidän seuraavien reissuvideoiden pari. Moikka! Moi!